pitää ottaa uudestaan, jos... Sitten tuolla on semmonen hyppyallas, siihen saapi hyppiä. Siinä on semmoset... Tuossa keskellä. Siitä saavat hyppiä. Sata miljoonaa. Niin, mut se on niinku tää alue. Alue, no sen... Täällä on niitä, kato niitä... Kaikkia niitä ottaa mökkiä ja kaikkia, niin... Ne on kai kaikki laskettu siihen samaan, niin... 100 miljoonaa on niinku se... Ja nää hotellit ja... Kylpylät ja kaikki. Ja kuka sit tänne halusi olla? Häh? Näin syrjään. Ei, mut... Kyllä täälläkin näitä asiakkaita laittaa. Ei tää oo syrjässä. Eihän tästä raja alle 10 kilometriä. Pietariin 150 ehkä. Onks tuolla enää joku 3D-näyttö tossa? Se on joku akvaariosta tulee tuo kuva. En muista pystyykö tuolla allaana tuota... Mitä? Ei tuolla oikeesti. Ai jaa, joo. Mieluummin se on tässä, mikä on tuo iso akvaario, mutta ei se tuukka siitä. Tuo on jostain meriakvaariosta otettu. Varmaan samaa filmiä näyttävät koko ajan. Sitten tuossa on semmonen iklu. Tuolla on semmonen iklu, niin siellä lapsille näyttävät lastenohjelmaa koko ajan. Lastenelokuvia. Niin se on semmonen niinku lasten sauna. Tai semmonen... Niin, jotta siellä oli niinku televisio oli ja... Ei, nyt ei olisi ihmisiä. Niin, varmaan kohta alkaa semmonen valoshow tässä. Semmonen suihkuttavat ja tässä keskellä. Mut ne ajaa ihmiset pois siitä sitten. Tässä varmaan toi työnen minä renkaan. Joo, kannattaa kyllä käydä. Silloin kun me käytiin, niin ei ollut näin paljon porukkaa. Mut nyt kun se on hiihtolomaan aika, niin... Sitten henkilökunta täällä on aika semmoista... Niin kun läksin, otin tuosta mansikkapirtelöä, tässä alapuolella on semmonen kioski. Sitten me otin yhden askelleen kohti tuota allasta, niin yksi tyttö tuli jo vetämään käsipuolesta, että älä vie sinne altaaseen sitä juomaa. Niin mies sanoi, miltä idiootti on, että lasta yritin houkutella täältä altaalta juomaan sitä pirtelöä. Sitten minä laskin ilman tuota rengasta, niin se tuli valittamaan, että tästä lasketaan tämmöisellä keltaisella renkalla. Niin minä sanoin, eihän noita ole edes noita keltaisia renkaita. Ihmiset on koko ajan tuossa jonottavat. Ja kato, siitä on monta viikkoa, kun minä kävin, niin ei ole vieläkään niitä renkaita ostettu tänne uusia. Koko ajan ihmiset, niin ihmiset odottaa tuossa, kato jonossa. Niin, ne on niin kovalla käytöllä ja sitten... Niitä on liian vähän, kato, koko ajan joutuu porukka tuosta odottelemaan. Mut milloinkahan alkaa se... Nyt varmaan... Nyt se on varmaan, joo, nyt se on ajanut jo kaikki porukat pois tuosta keskeltä. Nyt musiikki alkoi soimaan. En tiedä kuuluuko tähän ja tullako tähän videolle, mutta... Kohta alkaa se suikuttaa vettä ja musiikki soimii. Thank you.
tuossa jo joku lapsi nousi tuohon keskellä, niin se pilliin puhalti jo tuon aina. On se vaarallista totta kai, jos siihen menee pomppimaan, kun vettä suikuttaa. Tietokoneella ohjataan tuota. Kato, kun siinä on valot ja sitten erilaisia noita suikuja ja musiikkisuja. Joo, valot vaihtuu aina eri väriseksi. Olisi siinä aika rämpyttäminen, jos joku rämpyttelisi noita niinku sormilla noita valoja. Se taisi loppua.